joo. Otatteko te itse sähköstä? Ei se haittaa, pistää sinne postiin. Moro, saaks kysyä äijältä, mikä sähkö? Mikä sähkö? Vattenfall. Miten ruotsalaisen päätynyt? Hintavertailujen kautta oikeastaan. Onko siitä kauan? On tosta joku se aika. Vuosi. Varmaan muutama. Pari-kolme vuotta. Olisiko aika katsoa uusi, kun on noin pitkä aika? Mitä sulla on tarjoa? Onko sulla ollut määräaikainen sitä ennen? Taitaa olla toistaiseksi voimassa. Pörssisähkö? Ei oo pörssisähkö. Okei. Kiinteä. No se toistaiseksi voimassa oleva kiinteä Vattenfallilla on noin 14 senttiä. Jotain tällaista on. Joo, niin meillä on 7,8 tällä hetkellä. Okei. Määräaikainen. Ja se on, mä en tiedä onko se ekologisuus sulle tärkeä asia. No totta kai. Meillä on täysin fossiilivapaa ilman lisämaksua. Et se on aika hyvä ja kotimainen yhtiö on täysin fossiilivapaa. No ei ihan tuplasti halvempi, mutta 35% halvempi sähkö. Onko se enemmän? Ainakin 35%. Kiinteä. Joo, kiinteä. Puhutaan. Joo. Okay. Joo, kyllä mä voisin tohon lähteä. Joo. Kyllä joo. Se on hyvä. Joo, hyvä että. Joo. Sähkösoppari tekemään